Joo. Täälläkin on hienot jouluvalot. Tää on toinen on verkkovirta. Vähän lämpiäkin kyllä siihen malliin noin polttimot ja tossa on vähän himmeemmät, mutta kyllä toimii. Eikä maksanut mitään. Ei siinä mitään. Se toimii. Näin. Kaikkea muuta hienoa siinä sitten. Sitten juu. Ei siinä mitään. Hyvät uuden vuodet. Ja onnellista uutta vuotta. Toivotaan DJ Paten 26. Eläkää ihmisiksi, jumalauta. Siellä pitkin poiki. Ei ammuskella eikä mitään, jumalauta. Ainakaan mitään raketteja pitkin taivaalle, eikä mihinkään sohville. Näin.